what's up, niin mun nimi on Nokke. Tervetuloa uuden itkuanimaation pariin. Mä näin sen, että tykkäsit ihan sikana siitä mun ekasta itkuanimaation videosta, mikä oli oikeesti tosi koskettava video muutenkin. Mut ihanaa, että tykkäsit siitä videosta, koska se saa yli 1000 likeen, niin mä toivon myös, että tykkäätte tästä videosta, niin likeputous! Plus seuraava Instagramissa, koska tällä hetkellä edelleen mä oon Turkissa ja päivittelen siellä Instagram-storia teitä varten, niin seuraava Instagramissa alhaalla on heti ensimmäisen linkki teille. Mut hei, tänään taas jälleen kerran katsotaan ja tulemme varmaan itkemään valitettavasti, jos tää video saa yli 200 kommenttia, missä lukee, että halutaan part 3 tästä itkuanimaation videosta tai jotain, että halutaan part 3 tällaisesta videosta. Sitten mä teen part 3 myös tästä, joten pistä alas kommenttia seuraava Instagramissa. Ei mitään muuta kuin, että käydään nyt katsomassa ja itketään nyt tässä kaikkien kesken. Ensimmäinen animaation nimi on The Bad Egg, eli huono muna. Puhutaan vissiin niinku linnunmunasta hetkellä. Ah, musiikki taas tuli sieltä syvältä soimaan, niin kyllä se oikeesti itkettää. Okei. Okay. Siinä on emo. Se on, linnus menee silleen, että se emo antettiin, että se menee hakea matoja, jotta pennut saa myös niinku, se ei niinku itse syö melkein mitään, että se niinku pennut saa kaikki ruuat. Okei. Okay. Nyt heräs tollanen. Okei, nyt kuoriutui yksi toinen kaveri tälle. Veli kuoriutui. Veli otti sen suusta sen. Ei nyt todellakaan voi käydä, onko toi veli tollanen ärsyttävä? Haluu lisää vielä. Mitä muut sä haluut? Ota tosta yksi palaa. Mitä muut sä haluut? Mä tiedän ehkä mihin tää on menossa. Ahne, sä oot ahne lapsi. Nyt sä huutaa, että mä haluan lisää, mä haluan lisää, mä haluan lisää. Kato, sun veli ei saanut, sun iso veli ei saanut yhtään mitään ruokaa sun takia, kun sä veit sen suusta. Okei, okay, mitä tää nyt miettii, katsotaan. Okei. Okay. Tää vähän niinku nyt unelmoi, tai sille miettii asiaa. Nyt se silleen, että jos toi kolmaskin kuoriutuu, niin sit sille ei jää mitään ruokaa. Senkin. Pahissa oot. Mitä? Älä viitti! Mitä fit? Tuohon mä klippasin. Voi ei! Sinne se veli just... Kuinka ahne joku voi... Lennä, please lennä, please lennä! Ei lentäny! Ei lentäny! Kato tuon silmiiki! Nyt on joku metsästäjä myös, joku on metsästämässä näitä lintuja. Please, mä toivon, että sä jäät yksin senkin ahne lapsi. Älkää olko liikis ahneja. Tossa on sen äiti. Okei, sen äiti tulee kyllä takas. Matosuussa. Miksi jäi toho? Totta kai, katso, kun se menee, tietsä se... kylmää ja kaikkea sataa, mutta se silti menee... hakemaan ruokaa niin lapsille. Mut jos se lapsi on tommonen, kenellä se hakee ruokia, niin sille pitäisi antaa yksi ottomain läpäri. Nyt se pelästyy, että se olisi ampunut ne, eikä että olisi tappanut ne sen veljet. Tuo äiti mun mielestä mietti just tolleen, mitä mä sanoin. Louki, sä ansaitsit ton! Sä ansaitsit ton! No niin, ota! Kelaa! Siit siellä on kotkia ympärilläsi! Oi, toivotaan, että kotkat safkaasut tänään! Tän animaation nimi on Sad Animation, eli vaan surullinen animaatio, kyllä vain. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Taas tällainen musiikki. Aina tää alkaa musiikista. Musiikki on oikeesti tosi tärkeä. Jos teette videoita, niin musiikki on oikeesti se, mikä tekee siitä sun jutusta tuotosta tosella hyvän. Siellä on valaita. Onko ne mitä valaita? Juoda tästä. Älä laulaa. Oi, valaat chillaa. Linnut lentelee chillisti. Oi, happy life, kato. En mä näe mitään pahaa tässä hetkellä. Oi, Raino chillaa. Oi, pikku Raino. Kaikki, jokaisen petoeläimenkin pentu on vaan niin söpö. Kattokaa nyt toi. Kattokaa nyt tuota, sille ei se ole sarvi vielä. Söpis. Mikä näitten nimi on? Mikä näitten folkien nimi on? Se on toi merileijon. Onks ne merileijoni? Mun mielestä joo. Merileijonien... pennut. Kyllä vain. Merileijonien pennut. Söpöt. Lopeta. Miksi tää otetaan pa... Ei viit, lopeta. Ai niin, metsästäjät. Eläinten tappajat. Mä näen jo, mitä tässä tulee, rakkaat ystävät. Kato nyt noita, mistä emot on muuten? Enot. Ei emot. Emot.
Aa, toi on silleen, että toi on niinku öljyjuttu, joka pilaa ton meren. Saastuttaa ton meren todella paljon. Mitä? Missä se sarvi on? No ihmiset otti just ton sarven. Ei nyt Viitalaa. Ette te valalle, te voit... Se on valas. Se tappoi sen. No tappoi valaan. Mitä valas on tehnyt ikinä teille? Te muutenkin saastatte vettä. Voi vitsi. Tänään tuossa taustalla on toi öljyjuttu, joka on syttynyt palaamaan, niin se saatu saastuttaa niin paljon tuota merivettä. Niin paljon. Että nämä ihmiset tai eläimet, jotka safkaisivat yleensä tuota vettä tai olisi chillaamassa muuten vaan, niin ne ei pysty enää, ne tietysti kuolee tuohon myrkkyyn. Älkää tälle, please, älkää tälle tehkö mitään, please. No. 5-1, lopettakaa. Tulkaa 1-1. Lopettaa, kato nyt tuota doggy face. Lopeta, please, sano, että sä oot hyvä ihminen, please. Please, sano, että sä oot hyvä ihminen. Lopeta. Noni. Ei! Ei! Mitä Viitalaa mä näen? Miksi me edes katsotaan tällaisia animaatioita, rakkaat ystävät? Tässäkin mitä me opittiin on se, että legit, älkää saastuttako vettä. Nyt tulee kolmas ja viimeinen. Tässä vaiheessa jos vieläkään tilannut mun kanavan, tilaa ihmeessä. Näitä tulee sikana lisää. Ja sä et ole mistä niitä, joten tilaa mun kanavan, se on täysin ilmasta. Nyt katsotaan mitä tästä tapahtuu. Aa, tää on tällainen niinku koira rescue, eli sellaisen kodittomien koirien mesta. Aa, missä sit tiedät sä niinku jotkut ihmiset voi tietysti mennä niinku adoptoimaan tavallaan nuo koirat. Tosi kiva. Jotkut ihmiset tekee silleen muuten, että ne ei osta mitään niinku rotujuttuja, että menee tonne niinku adoptio koira juttuun. Sitten sieltä ne niinku ostaa sen koiran, koska miettikää nyt silleen, että voi olla kotia tälleen. Et se on tosi kiva. Ja sit on niinku, okei, onks tää niinku se ostaja vai? Toi on hyvä ihminen. Mä kato, saman tien meni sille. Haluu pois täältä, mä näen sen. Noni, ota se lähet. Joo. Se on vielä söpis. Se on vielä söpis. Mitä se näki? Ei vit. Ei oo mahdollista. Se näki todella tällaisen niinku rotukoiran, joka on tosi niinku silleen kuningatarmainen. Toi on niinku kissa. Kato nyt, tää tuli sun luo. Tää on niinku niin sellainen ystävällinen koira. Se niinku tiedät, sä haluu seurata sua, niinku se on sun seuralainen. Se tekis mitä vaan sua varten, kato. Mitä se teki? Älä viittaa. Kato nyt, se haluu sut. Ota se. Ota se. Kato kuinka viisas se on vielä. Noniin, sitä mäkin. Kato nyt, se onko ihminen. Take it. Ota. Come on. Nyt se on surullinen sille, kun se nauroi sille vai? Älä mee. Mihin sä meet? Mihin vitsi sä meet? Please, älä ota sitä toista koiraa. Miksi sä tekis noin? Ota! Tota just mä meinaan, kato. Miksi sä ois ottanut sen? Se ei oo yhtään ystävällinen, se ei oo yhtään hauska tai mitään. Tää kato haluu sua. Sen takia, että se on niinku tollanen kaunis ja tälleen niinku erityinen rotu, niin et sä sen takia voi ottaa mitään koiraa. Luonne on se tärkein, rakkaat ystävät. Kato nyt. Se on työntänyt myös sen pään siihen, mutta ota se. Onko tässä happy ending? Katsotaan, onko tässä videossa happy end? Onnellinen loppu. Ota nyt se! Mäkin on, come on! Se toinen koira haukkuu sulle vielä kaiken lisäksi. Et sä halua sitä. Noni, nice. Okei, nice, kaikki hyvin. Tuli sydänko vähän niinku, teet sä vähän niinku juttu nyt mulle. Nice. Se otti sen. Oikea päätös. Tässä olikin todella onnellinen loppu. Tai kyllä loppunut vielä. Toivottavasti sekä mitään pahaa vielä. No niin, oikea päätös. Eli don't judge the book by its cover. Eli älkää tulkitko kirjaa sen kannen perusteella, vaan se sisältö merkitsee.
tässäkin huomattiin, että sisältö on tosi tärkeä, vaikka siellä on niin kaunis kuin noin muut koirat. Se oli siinä. Nice! Ihanaa päättää tämä video sellaiseen ihanaan happy ending animaatioon, vaikka ne oli itkuanimaatio, niin ihanaa päättää nämä tällaisen happy ending videon. Tilaa mun kanavaa, se on täysin ilmaista. Ilmoitukset päälle ja käy seuraamassa mun Instagramissa, koska siellä edelleen päivitellään Turkissa olevia storeja, joten tuu kattoo sinne ja laita mulle DM, että sä tulit itkuanimaatio parkkakkoon sen kautta, niin mä ehkä seuraan sua siellä.